Joel Grasso, meidän osalta Suomen Cup tuli päätökseen lopulta aika katkerallakin tavalla, mutta millainen fiilis jäi tuosta viimeisimmästä pelistä? Niin, no tietenkin tulos ei miellytä, että hävittiin sitten niinku rankkareil, ja siinä oli kuitenkin ihan varsinaisella peliajalla aika useitakin hyviä maalipaikkoja, mistä me oltaisiin voitu tehdä se voittomaali, mutta tällä kertaa ei vaan niinku, ei pomppinut meille, ja harmi siksi sinänsä, koska luotiin kuitenkin ihan niinku kohtalaisen vaarallisia maalipaikkoja eri tavoin, niin mä niinku tyytyväinen tietyllä tapaa siihen pelin kulkuun, mutta ei saatu sitä palkintoa ja tulos tai ulos. Nyt se kääntyi näin. Niin jos yleisesti ajattelee, niin peli oli meidän puolesta ihan hyvä, vaikka se tulos loppujen lopuksi ei ollutkaan miellyttävä. Just näin, että tehtiin eka 10 minuuttia, 15 minuuttia oli aika sekavaa, että vastustaja loi siinä ne parhaat paikkansa, mutta sen jälkeen niin päästiin hyvin peliin kiinni ja pystyttiin liikuttamaan vastustajaa aika syvällä niiden omalla alueella ja murtautui eri tavoin hyödyntämään heidän epätasapainoja linjassa myös nopeissa hyökkäyksissä, niin oltiin niinku pelin päällä hyvin, mutta sitten niinku harmittavasti yksi semmoinen omasta tavallaan heikosta pelaamisesta johtunut vapari, minkä jälkimainingeista sitten tuli maali, mutta vielä sekin käännettiin hyvin, päästiin tasoihin ja pelattiin loppuun ylivoimallakin, mutta ei saatu sitä niinku toista maalia tehtyä ja sitten se meni rankkareille ja rankkareissa Sakke vielä antoi meille mahdollisuuden voittaa, kun torjui pari, mutta tällä kertaa meni näin ja tämä oli tulos. Jos ajatellaan tällai kokonaisuuteen Suomen kappi, niin mitä siitä jäi käteen muuta kuin budjetti pieni lovi? No sai sitten tietenkin siinä niissä vaiheissa, kun niitä pelejä oli, niin tietynlaista myös niin kuin näytöpaikkaa pelaajille, jotka on ehkä siinä vaiheessa pelannut vähän vähemmän. Tietenkin tämä nyt menti jo ihan NS-normaali rosterillakin, mutta kyllähän me siellä ensimmäisissä peleissä oli hiukan kierrätystä ja näin, että saatiin niinku näytöpaikkoja pelaajille. Ja tietenkin palveli sit niinku se, että saatiin näytön paikkoja kilpailullisissa otteluissa. Ihan hyvä. Siis tykkään paljon tämmöisistä kupmuotoisista kilpailuista itse henkilökohtaisesti. On siinä aina semmoinen niinku omalaisensa fiilis, kun lähtee just vähän altavastaajana jonnekin. Niin kuin me nyt eilen lähdettiin sit kuitenkin SIK Akatemia pelaa ykkösliigassa, niin lähdettiin varmasti niin kuin monen papereissa alta vastaan. Me tiedettiin, että me pystytään heitä haavoittamaan tietyllä tapoja. Oltiin niin kuin hyviä, mutta se ei riittänyt. No nopeasti päästään sitten kumminkin takaisin tuohon kakkosen sarjapeleihinkin. Nyt jo keskiviikko sitten ennen juhannusta pelataan vielä TPV:t vastaan. Heillä alkoi hiukan vaihtelevastoi heidän alkukausi, mutta nyt on sitten pikkuhiljaa noussut siellä sarjataulukossa. Millainen joukkue sieltä on tulos vastaan? Se on rutinoitunut kova joukkue. Siis useat pelaajat pelannut useita vuosia kakkosia. Se on kokenut joukkue, missä on kuitenkin heidän niin kuin ihan omiikin junnupelaajia päässyt siihen murtautumaan. Ja pelaavat niin kuin kohtalaisen hyvää futista. Ei ollut mikään helppo peli silloin ekallakaan kierroksella, kun oltiin Tammelassa, mutta saatiin se silloin käännettyä. Mutta he on varmasti myös niin kuin parantanut omaa peliään sen jälkeen, että ei mikään helppo peli tule. Mutta se mitä mä toivon, niin että saadaan semmoinen hyvä yhteisön tuki tuohon, että niinku saadaan käännettyä ne läheltä piti maalipaikat sit sen omien fanien niinku kanssani voitoksi, maaleiksi. Tosiaan 0-2 voitettiin Tammelas, mutta ilmeisesti se on aika erilainen sit se tuleva vastustaja verrattuna siihen, kun aika alkukaudesta vasta pelattiin. Niin, no, siis samanlainen. Samoja pelaajia siellä on, mutta peli heillä on kehittynyt kans, niinku, mikä on varmasti loogistakin monessa tapaa. Et, niinku, hyvin työtä tekevä joukkue, missä on tietyt yksilöt, mitkä on niinku, vaarallisia, pystyy aiheuttamaan vaaraa monelle eri tavoille. Erikoistilanteista ja ihan pelaamalla, niin siis ei helppoa tule, mutta täysluotto siihen, että me tullaan 3 pistettä kairaamaan. Otetaan sitten 3 pistettä ja lähdetään mukavilla mielillä, sitten on juhannuksen vietto. Just näin. Kiitos. Kiitos.